se on viihde. Niin se on viihde. Saa tutustua. Tutustua Elisa viihde pakettiin. Mulle luvattiin puhelimessa. Mitä saa? Kuukauden tutustua tähän paskaan. Mä tutustun tässä jo tarpeeksi tunnin aikana. Ei maistu kyllä popparikkaa. No, palautan tää kaikki tästä näin. Popcorni palautan takas. Ja sitten se oli siellä se lippukissa, että joo. Saa ilmatteeksi. Joo, sitten lähtee takas. Ei tässä ku... Näytä sitä saatanan autostereoitteen sitä kaukosäädintä. Tuo on aika, pieni. Aika onneton. Niin. Ja sitten toi digiboksikin, niin se on aivan, siis aivan, sanonko mistä, syvältä. Siellä on sitten piuhojen, ei jumalaa, siellä vilkkuukin joku vihreä valo. Niin. Kai sieltä alienikin tulee vien. Kauhe oli asennus. Siitäkin sulle tuli hirveä stressi saan. Kyllä, ja hyi helvetti. Hyi saatele, hyi saa. Sillä on varmaan jätkällä nikset. Kyllä, mutta semmoista, että... Aina tulla niksetupakkinen ohje. Se on joku... No, kuvataan sitä näin aikana. Samat peruskanavat tässä näkyy niin kuin niin, tota, normaalistikin. Ja tää on ihan hidas. Tää on ihan helvetin hidas käyttää. Ihan siis peruskanavat. Jimit ja TV-viitoset. Ihan noin peruskanavat näkyy. Ja sitten kun alkaa meneen eteenpäin sinne, niin vittu sitten alkaa sekoilla, että pitäisi maksaakin vielä. Että... Niin, se nimenomaan. Kato, kirkkoveneen. Ja hei. Vox. Ja sitten kun tässä luvattiin, että tässä paketissa luvattiin, Elisa viihde paketissa luvattiin, saatana, sitä. Mitä luvattiin? Kilo paskaa saa. No näköjään kilo paskaa varmaankin. Menin tota... Onko rapussa toiminta? Eikö yhtään niinku... Mua repeilyttää kun niin vituttu tässä nyt tätä. Salatut ohjelmat. Niin. Kas kun ei salatut enää. Sitten tässä luvattiin tähän liittymään sopimuksen luvattiin nelonen pro-kanava, eikö se ollut? Joo. Sitten mikä se oli se formula-kanava, mikä se oli, eikö se ollut? Sitten Viasat. Mä muistin miltä se formula-kanava, jostain se ei, tulee jostain niin, niistä maksu, niin, onko se joku MTV4 vai niin, mikä? Niin ja sitten, että saa niinku... mukamassa tutustuu ilmatteeksi, mutta jos tästä nyt painaa vaikka tätä helvetin, tätä vitun pientä jutskaa. Vai, no niin. Tulee tissin kuvat. Mennään sitä tarvittaa. Ah, fuck yeah. No tosta onka viisi kanavaa, valitsemasi kanavaa, ei löydy. Siis se on helvetin pornokanavilla valmis. Ja tää syö paperia sen. Eikä mällännyt sinne. Niin, mutta kun mä etin sitä nyt sitä urheilukanavia täältä. Ensinnäkin tää on niinku helvetin hidas. Toiseksi tää on helvetin paska käyttää. Kolmanneksi tää lähtee tuonne pakettiin asiakaspalautuksiin. Siinä on sama hirviö kuin aina ennenkin. Toi saa tämän kitaristi ja tämä oma ei. Se varastaa noita popcorneita siihen. Kyllä. Joo joo. No. Aina Elisan laukkuja, kasvun ei sone. Niinpä, no sekin vielä sitten puuttuisi. No, Eurosport HD näkyy. Joo, siinä ne maksulliset kanavat ne. Onkin, mutta vittu, mitä täältä tulee? Ei täältä... Kuka alkaa jotain tennistä katsotaan? No, jotkut tykkää tenniksestä ja no, tykkää, että varmaan tää lätkeäkin tulee jotain niin poispäin, että en mä tiedä, ei tää mitään helvetti kannattavaa on niinku 19,90 maksaa kuukaudessa, 2 vuoden sopimuksella, niin jumalauta, tulee kalliiksi.
se on niinku 10 kuukaudessa se on jo. Kahdessa vuodessa se on 480 euroa. Niin kannattaako? Niin on tietysti pienestä niin. Lättänästä. Sitten kun sä joudut sun vielä palautteen ja sitten jos ei sitä hyväksy sitä lisähommaa, että sitten kahden vuoden jälkeen tiiäksä vielä, niin. Niin sun pitää palauttaa vielä tuon. Vittu, mä en palauttanut mitään, kun mulla oli se Elisa viihdepaketti, siinä kun oli se laajakaista siihen. Niin vittu, ei saanut enää tänne Eukon kämpille sitä, niin mä laitoin kaikki irti. Ja jätin vielä yhden kuukauden maksamattakin sinä. Elisa on semmoista Elisa viihdettä. Kyllä siinä oli ihan hyvä palvelu, että sai aina tallentaa digiboksiin noita elokuvia. Kuka katsoo Deutsche Welle? Nähän näkyy ihan kaapelitaloudessa, mutta tämähän on antennitalous tää, mutta siis kuka natsisivakanavaa katsoo? Joo. Joo. Joo, siellä on äijä jo jätkä pyssyn kanssa.